Täällähän sitä nyt ajellaan. Työpäivä alkaa pikkuhiljaa olla ohi ja näin. Eikä tässä ole ollut mitään kummempia. Että tuttua hommaahan tämä on ollut kuin ennenkin täällä ollut ja näin. Tosiaan alkaa olla työpäivä pulukassa ja kello alkaa olla, tai on 4:55 tuossa ja näin. Niin tämmöstä. Ihan ok päivä ollut, että ei mitään. Ajeltu taas vähän ees takaisin ja semmosta. Ja autohan on, jolla ajetaan, niin tämmöstä merkkiä. Iveco. Iveco-merkkinen. Eihän tämä mikään häävikampe kyllä oo, mutta kyllähän tällä on tullut ennenkin ajeltua, että tämmöstä. Joo. Ja ehkä tarkkasilmäisimmät ja asiasta tietävät huomasivat, että mittaristossa palaa tuo piirturin valo. Eli tämä on semmoista hommaa, että tässä ei tarvitse tuota piirturikorttia käyttää, semmosia ajoja ajellaan. Näin. Ettei vaan asiasta nouse paskamyrskyä. Joo, ihan mukava ollut kyllä. Mukava päivä ollut, että nähnyt vanhoja työkavereita tuossa ja monia vanhoja työkavereita ja ollut tosi, että muutamia asioita joutunut vaan kysymään, että mistä mitäkin löytyy ja missä mikäkin on nykyään säilytetään, niin tämmöstä. Lähtä kattelemaan ne kotiin, josko tuota saisi tänne vähän aikaiseksi laitettua sitä kämppääkin kasaa siinä. Tai tavaroita vähän siinä niinku järjestykseen. Tai no vaate, eikö nuo huonekalut mulla kyllä nyt onkin jo järjestyksessä, mutta muuten niinku noita tavaroita sitten, mitä on laatikkotavaraa, niin johonkinkaan ennenkin pitäisi saada sopimaan. Että semmosta. Joo, mutta ei kai tässä ihmeempiä. Tuossa kävi just huomiset ajolaput hakkeet tuolta yhdestä paikkaa ja näin. Huomiselle siinä muutamia ajoja oli ja näin. Näin. Tämä on tosiaan semmoista hommaa, että on tuossa osan päivää on kaveri mulla ja nyt sitten ei ole, että on yksin liikenteessä. Mutta katsotaan nyt. Katsotaan nyt sitten, että mitäkö nuo työkaverit noissa paikoissa, missä käynyt ja näin, niin puhuneet vähän siihen malliin, että on vissiin ollut semmoistakin puhetta, että mulle voisi olla kesäksikin mahdollisesti sitten kesäloman tuuraushomma ja näin, mutta että siitä nyt ei ole. Pitää katsoa ja täytyy tuossa sitten pomon kanssa loppuviikosta vaikka porista tarkemmin, että mikä tämä homma oikein on, kun toiset puhuu sitä ja toiset puhuu tätä ja toiset puhuu sitä, että semmosesta on ollut puhetta, että minua pyydettäis kesäksikin töihin ja näin, mutta pitää kysyä ja täytyy kysyä sitä, että olisiko mahdollista päästä ihan pidemmäksi aikaakin sitten töihin, mutta katsellaan nyt, ajellaan nyt tämä viikko ja sekoitetaan nämä hommat siihen malliin, että eivät enää pyytele töihin. No ei nyt sentään, se oli huumori. Oli huumoria se, mutta eipä siinä. Minä ajelen tuonne paikkaan X ja alan lopettelemaan tässä kohtapuolin työpäivää, niin palaamme asiaan. Nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro.